itse elämästä, eli hengissä pysymisestä ja ihan niin perustarpeiden täyttämisestä, niin unelmat on kovin erilaisia kuin silloin, kun tämmöiset perusedellytykset on, tai niitä pidetään itsestäänselvyyksenä. Juteltiin noiden tyttöjen kanssa tuolla leirillä. Ja kysyin niiltä jollakin tytölle, minkälaisen miehen haluat, kun kasvat isoksi. Yleisin vastaus oli, että lääkäri. Ja toiseksi yleisin vastaus oli, että autonkuljettaja. Ja sitten kun koettiin vähän raaputtaa pintaa sylmältä, niin että minkälainen sen miehen pitäisi olla, sen lääkärin tai sen autonkuljettajan. Ja täältä varmaan, jos tekisi tämmöisen vastaavan kyselyn nuorilta naisilta, niin tuli pitkä litania erilaisia ominaisuuksia luotettavasta ja rehellisestä, hyvännäköiseen ja huumorintajuiseen. Ja mitä nyt vaan muuta, katsotte näitä soittajien naamoja täällä, niin tulee varmaan pitkä lista kaikkia hyviä ominaisuuksia mieleen. Mutta näiden tyttöjen vastaus se, että minkälainen sen miehen pitäisi olla, niin aina ne vastasi, että semmoinen, jolla on säännölliset tulot. Tämä seuraava laulu, vaikka mä oon kirjoittanut tämän ihan erilaisista lapsista kuin mitä nämä tytöt oli, niin en voi nykyään, kun laulan tätä, niin olla ajattelematta näitä lapsia, jotka tekee aikuisen työt, hankkii ruoan, huolehtii pienempien sisaruksen elatuksesta, ehkä sen sairaan vanhemman hoidosta. Täällä on hei. Kirkon ulkomaanappu ei toimi pelkästään tuolla, mutta se periaate on toimia siellä, missä kaikkein eniten hätää on ja missä kaikkein eniten apua tarvitaan. Että koittaa siellä luoda sitä äärimmäistä köyhyyttä vastaan perusedellytyksiä. Ruokaa, puhdasta vettä, koulutusta. Niin sitä toimitaan myös täällä Suomessa ja eri muodoissa. Yksi semmoinen muoto on Changemaker-järjestö, mikä muutoksen tekijät. Näin, niin sen verran osaa englantia, että pystyin sen sanakirjasta katsomaan. Jos tarvittiin tervetulijoista ja läksiäislaulu, niin sitten vaan napattiin joku melodia ja joku kehitti siitä lennosta sanat ja sitten sitä toistettiin ja tanssittiin loputtomiin siellä. Joku tämmöinen Pohjoismaissa jäätynyt lanne rupesi vähän sulamaan loppuviikosta. Ei siitä sen enempää. Se on jäätynyt jo takaisin. Jos jotain siitä välittävyydestä, mikä liittyy nimenomaan tähän musiikin ja tanssin ja yhteisen tekemisen kautta niin kuin itsensä ilmaisuun ja murheiden hetkeksi unohtamiseen, niin voisi tuoda tänne vastavuoroisesti, niin se vasta olisi jotain. Kukaan ei miettinyt, että näytänkö mä tyhmältä tai osaanko mä oikeita askeleita, kun annettiin vaan mennä. Siis ei pelkästään lapset, vaan myös aikuiset, myös miehet. Tää laulu onkin mun afrikkalaisin biisi itse asiassa ja kertoo, tai taistelee rooleja ja ainoasta suorittamista vastaan. Mitä tuolta reissusta ja niistä kylistä ja kaupungista, jossa me sitten kierrettiin sen leirin jälkeen, kohdettiin noita ihmisiä, mitä sieltä kertoisi, niin mä voisin kertoa tosi paljon todella musertavia juttuja siitä hädästä, jossa ne ihmiset eli. Lapsista, joita me tavattiin, jotka asui savimajoissa niin, että isäntä ja äidin hauta oli vielä tuoreena siinä savimajan pienissä ja se savimaja oli kaatumaisillaan sinne satojen tuuli sisään. Ehkä pienempi lapsista sai käydä koulua, kun isompi etsipäivät ruokaa. Ja tuntui itsellekin tämmöiset kohtaamiset, että onko tässä mitään toivoa tai onko tässä maailmassa mitään järkeä, kun ihmiset elää näin. Mutta kuitenkaan niin se toivottomuus tai se musertava kärsimys, mikä siellä tuli tietyissä paikoissa vastaan, niin se ei kuitenkaan se päällimmäinen asia, mikä jäi mieleen. Eikä se oikeastaan mitä haluaa kertoa, koska mä oon itse miettinyt vuosikausien ajan sitä, että maailma on suuri ja hätä on joka puolella. Mitä se auttaa, jos mä osallistun jotenkin? Tuskinpa se heilauttaa tätä maailmaa suuntaan tai toiseen, jos mä laitan joskus joku lantin johonkin keräykseen. Ja mistä mä tiedän, meneekö se apu edes perille. Nyt mä voin sanoa omin sinne, että mä oon nähnyt, että se apu menee perille. Ja että sillä pienelläkin osallistumisella voi olla käänteen tekevä vaikutus. Ei koko maailman, mutta jonkun ihmisen elämään. Koska ne resurssit, millä nämä ihmiset autetaan siitä toivottomasta pisteestä uuden elämän alkuun, niin ne on aika pieniä ne satsaukset, millä se pystyy tekemään. Mutta näiden ihmisten tulevaisuuden, niiden perheiden, sukulaisten, sen kylän tulevaisuuden,
kautta koko maan osan tulevaisuuden niin kannalta sillä pienellä lahjoituksella ja pienellä osallistumisella voi olla tosi iso merkitys. Ja se apu oikeasti menee perille. Niitä Savimainen tilanne tulee uudet talot, joissa nämä lapset saa kasvaa aikuisiksi ilman, että sinne sataa ja tulee sisään ja että ne on sairaana. Ja niitä autetaan maanviljelykseen ja kaiken tämmöisen alkuun, jolla ne saa hankittua oman ruokansa. Ja mikä tärkeintä, niin tytöille maksetaan, ja myös pojille totta kai, maksetaan koulumaksut 50 eurolla. Yksi tämmöinen lapsi käy koulua vuoden, ja siihen sisältyy matkat, kirjat, kaikki mitä tämmöinen koulu, yhden kouluvuoden aikana tarvitaan ruuat ja muut tarvikkeet. Mä olin hirveän vaikuttunut siitä työstä, mitä sieltä, ja se ei ole ainoastaan sitä, että mennään ojentamaan käsi hukkuvalle, vaan sitä myöskin, että heidän kanssaan tehdään semmoista pitkäjänteistä työtä asennemuutoksen vuoksi, aids on semmoinen asia, että se on häpeällinen. Ihmiset ei halua mennä testeihin, kun ne ei halua tietää sitä mitään. Vaikka puoliso olisi kuollut AIDSiin, niin toinen vanhemmista jatkaa normaalia elämää niin kauan kuin pystyy, eikä mene testiin, koska ei halua tietää koko aiheesta mitään. Eikä varsinkaan halua, että naapurit tietää. Ja siellä tehdään tosi tehokasta ja ahkeraa työtä tiedottamisen ja koulutuksen parissa. Ihmiset saisi oikeita tietoa. Ja varsinkin se, että tytöt pääsee kouluun niin, että ne voi rakentaa itsenäisyyttä niin, että niitä ei tarvitse mennä vaimoksi ensimmäiselle miehelle, joka niille 14-vuotiaana tulee sanomaan, että mä voin tarjota sulle ruoan ja asunnon. Vaan että ne voi oman koulutuksensa ja oppimisensa kautta toteuttaa omia toiveita ja omia unelmia ja ei saa tietoa, miten välttyä AIDSilta. Mä kysyin yhdeltä tytöltä, että mikä on rukinta, mitä tytölle voi tehdä. Ja hän sanoi, että raiskata. Ja sitten mä kysyin, mikä on kauniinta, mitä tytölle voi tehdä. Hän sanoi, että kouluttaa. Yksi toinen tyttö sanoi, että koska hänen vanhempansa oli kuollut, kun kysyttiin, ketä sä rakastat eniten maailmassa. Hän sanoi, että niitä, jotka maksaa minun koulumaksuja. Ja juuri sitä muun muassa kirkon ulkomaanapu tekee. Puhutaan kansainvälistä vastuusta ja yhteisvastuusta, niin mä ajattelen, että mun elämä on Jumalan lahja ja samoin mun läheisteni elämä ja kaikkien niiden ihmisten, jotka mä tunnen. Mä ajattelen, että sen takia se elämä itsessään on arvokas, eikä ole sama tekemään, miten siinä käy. Ja nyt kun mä oon tuolla ollut, niin mä en voi myöskään ottaa sitä arvoa pois sellaisilta ihmisiltä, joka asuu päiväkasaajalla. Enkä voi jäädä toivottomaksi, jos mä tiedän, että siellä kärsitään ja apua tarvitaan. Tuolla takana on noita pöytiä. Siellä on kirkon ulkomaanavun materiaaleja, joita voitte tutustua. Käydä allekirjoittamassa vetoomuksen kehitysapumäärärahojen nostamisesta. Tutustua Changemakerin toimintaan. Ostaa toisenlaisia lahjoja muutamalla eurolla, joilla jotkut perheet saa merkittävää apua. Ja noin orpotytöt on myös täällä läsnä, koska kun menette ovesta, niin ennen tuota ovea tuolla on semmoinen iso paperinen lätyskä seinällä, johon kaikki nämä orpotytöt on laittanut kädenjälkeensä ja kirjoittanut nimensä. Käykää tutustumassa heihin. Ja siinä, kun menette ulos, niin siinä on tommoinen maitotokka, johon voi tipauttaa lahjoituksia, jos haluaa. Mä luulen, että me saadaan tällä porukalla aika monta ugandalaista tyttöä kouluun ensi vuodeksi. Mä oon tavoitteessa tuossa tuolla itse asiassa levypöydän luona. Olisi kiva jutella ja vaihtaa nimmareita. Valtava kiitos, kun tuli. Yksi laulu.